Tervehdys kaikille. Helmikuinen Vanta sijaintina. Lumin kanssa ollaan lenkillä. Kohta lähtee kone pitämään lentokentälle tuonne Tansanian suunta. Ja eilen loppui MP-messut muuten. Pirusti porukka oli ihan täynnä. Perjantai, lauantai, sunnuntai vähän rauhallisemmin, mutta kiitoksia kaikille, ketkä kävi meidän osastolla moikkaamassa sanomassa, että videoista nautitte. Se oikeasti motivoi tehdä näitä tulevaisuudessakin. Joten kiitoksia siitä. Ja seuraava matka pukkaa jo. Tansanian tänään karvahattu vaihtuu kypäräksi ja talvitakki vaihtuu sitten kevyeksi crossipaidaksi, niin pysykää mukana. Eli lähdetään nyt. Simsalabim, Tansaniassa ollaan jo pari päivää oltu, itse asiassa kaksi ajopäivää jo takana. Tänään on Lake Natronin läheisyydessä, ollaan majatalossa, käytiin vesiputouksella äsken ja iltapäivällä lähdetään katsoa flamingoja itse järvelle, mutta palataan ajassa taaksepäin ja kerron teille järjestyksessä, miten matka on alkanut mennyt ja niin poispäin. Pysykää perässä. Vähän vajaa puolet porukasta lensi mun kanssa Dohan kautta Qatar Airlinesilla Kilimanjaron kansainväliselle lentokentälle, osa taas tuli Lufthansalla Arushan suoraan. Tosi simppelit maahantulomuodollisuudet. Viisumit oli valmiina, vähän tarkistin passi, ei muuta kuin tervetuloa. Matkalaukut saapuivat saman tien, erittäin hyvin onnistui tällä kertaa lento. Meitä oli vastassa meidän yhteistyökumppani Kyltin kanssa ja tunnin matka taksilla Arusha, jossa sitten leputtaa illallinen ja porukka kasa. Aamulla lähdetään pyörien haku ja kauan odotettu matka voi vihdoinkin alkaa. Royalit jaossa täällä. Valmistelut menossa. Lähtötunnelmia. Se omia viritelmiä on laitettu jo. Tutti suuhun ja menoksi. Somevalmius, kaikki toimii. Omalla pyörällä kun ajaa, niin kaikki on selvä. Niin tässä pikkuhiljaa alkaa muottaa. Usbilaturi. Onko kuuma? Kilimanjaro vuoren läheisyydessä sijaitseva Arusha on loppujen lopuksi aika pieni kaupunki. Se on suosittu matkailijoiden kesken. Siitä pääsee helposti patikoimaan ja kansallispuistoille. Mutta loppujen lopuksi pieni kaupunki, joka jäi aika nopeasti peräpeileihin. Ei paljon ruuhka. Saatiin rauhassa totutella paikalliseen liikenteeseen. Vasemmanpuoleinen liikennehän täällä on, mikä joillekin saattaa tulla pikkasen ongelmana, mutta aika nopeasti aivoissa joku naksahtaa, että nyt ajetaankin eri puolella tietä ja sen jälkeen se on yhtä helppoa kuin meidän normaalikin liikenne. Ainoastaan päätiet ovat asfaltoituja, muuten pääsee nauttimaan aika hienoista paikallisista sorateistä, jotka paikoittain voivat olla vaativia, ne on vähän keliolosuhteistakin riippuen, pehmeitä hiekka, irtosora ja niin poispäin. Mutta aika jouheva, ei ole paljon liikennettä paikallisen hintatason nähden tai tulotason nähden. Bensa on kallista, vähän päälle euro per litra, joten paikalliset eivät kulje. Enimmäkseen vastaan tulee jotain kuljetusautoja silloin tällöin tai safari-jeepejä, pieniä moottoripyöriä, mopoja melkein, jolla paikalliset ehkä liikkuu, mutta tosi vähän liikennettä on kaupunki ulkopuolella. Pinta-alahan Tansanialla on melkein 1 000 000 neliökilometriä, eli 3 kertaa Suomen kokoinen. Maa kyseessä 60 miljoonaa asukasta, jotka keskittyy kuitenkin suurimpiin kaupunkeihin. Muuten on aika hyvin heimot hajotettu ja ei voi sanoa, että ainakaan näillä alueilla, missä liikutaan, niin väki paljon olisi jotenkin haittaisi. Kyllähän kaikenlaista lapsia näkee paljon, kaikenlaista kulkia, mutta on myös oma rauha, jos sitä hakee. Tuossa oli tommonen kaveri tuli moikkaa. Tansanian väkiluku on kuitenkin yksi nopeiten kasvavia Afrikassa. Täällä on semmoinen kulttuuri, että miehellä, tai se on miehisyyden merkki sanotaan, jos sulla on vähintään 7-10 lasta. Ja mitä varakkaampi oot, niin sitä enemmän vaimoja voit ottaa. Eli semmoinen perusvaimomäärä voi olla 2-3. Sitten varakaimmalla heimopäälliköllä voi olla 5 vaimoa ja niiden kanssa jokaisen voi olla 70 lasta. Eli laskekaa siitä, miten nopeasti täällä väkiluku sitten kasvakaan.
Ensimmäinen ajopäivä meillä tarkoituksella lyhyt. Lähdettiin Arusasta pohjoiseen. Ensin kierrettiin Meru, Vuori ja sitten lähdettiin kohti Kilimanjaro. Oli vähän pilvinen päivä, ei nähnyt Kilimanjaron huippua. Muuta se olisi hieno maamerkki, minne suuntaan mennä, mutta ei eksytty kyllä kertaakaan. Hieno seurata pikku tietä ja väistellä eläimiä koko päivä. 130 kilsaa suurin piirtein ensimmäisen päivän saldo, kunnes päästiin aivan Kilimanjaron vuoren juurelle, Länsi-Kilimanjaro Simba-maatilalle. Sinne jäädään yöksi. Se on ihan toimiva maatila. Kasvatetaan perunaa, paljon porkkana, herneitä, erilaista lihakarjaa. Ainakin ruoka, mitä syötiin päivällä ja illalliseksi, niin oli aivan mahtavaa semmoista lähiruokatuotantoa. Aha, no sinne yksi pariskunta tuo hevosen ohi. Menkää sinne. Aha, sori. Jukalla tota... Single room. Single room. Yes. Tänne siis. Yes, I don't mind. Majoittauduttiin, jätettiin ylimääräiset tavarat. Simba Farmi lähdettiin sitten kiertää Kilimanjaron vuorta. Yritettiin etsiä parempaa paikkaa, mistä saisi valokuvia, mutta vähän pilvinen päivä. Pilvet kerääntyy vuoren ympärille, niin ei saatu välttämättä kuvia itse Kilimanjarosta, mutta hienoja maisemia nähtiin ja paljon eläimiä. Osa näki jo ensimmäisenä ajopäivänä kirahveja. Huomasin tätä video editoidessa, kun ei ole hirveän tuttu kypärä, käytän ainoastaan kuumissa maissa, niin GoPro oli asennettu aika alas ja tuli liikaa tätä moottoripyörän näyttöä, vähemmän maisemaa pitää huomenna korjata korkeammalle, niin aika paljon matsku meni sivusuun ja vähän näyttää siltä, että ei näy maisemat noissa videoissa, mutta korjaan sen huomenna. Eli sekin saatiin sitten ensimmäisenä päivänä selville. Kaiken kaikkiaan hieno ajopäivä. Käytiin melkein Kenian rajalla kivenheiton päässä semmonen. Ja takaisin Simba Farmille yöksi. Huomenna olisi tarkoitus lähteä syvemmälle iso Afrikan hautavajooma seuraten syvemmälle preerielle ja kohti Natron järveä. One more. Seppo löysi kaverita heti tässä. Kenia on muutama sadan metrin päässä tuolla, mutta ei varmaan tänään mennä. Bye bye. Lähti käyntiin. No niin, ekan ajopäivän ylävito. Good.